Kansalaisten holhous kevenee, kun ensi viikolla kaupoista saa nykyistä vahvempia alkoholijuomia. Seuraavaksi askeleeksi hallitus on kertonut selvittää viinien myynnin vapauttamista. Onko tämä tie turmiolle ja ovatko kaupat yhtä vastuullisia toimijoita kuin Alko? Tähän vastaa Päivittäistavarakauppa ry:n toimitusjohtaja Tuula Loikkanen. Tervetuloa haastatteluun. Kiitoksia. Me ollaan nyt täällä K-Market-piilitalon juomaosastolla. Täällä nyt vielä myydään ainoastaan näitä 5,5-prosenttisia juomia, mutta ensi viikolla kaupoissa saa myydä myös vahvempia juomia. Niin Tuula Loikkanen, että miten kaupoissa nyt otettu tämä uudistus vastaan? Todella kiitollisia kyllä ollaan, että vihdoin ja viimein saatiin tämä päätös. Tähän on jo useampi kuukausi odoteltu, mutta nyt se sitten maanantaina astuu voimaan, mikä on todella, todella mielenkiintoinen ja kaupat odottaa sitä todella paljon. No mennään näihin lukuihin ja euroihin, niin kuinka paljon, onko jotain arviota siitä, että miten sitä myyntiä siirtyy ikään kuin sieltä Alkosta kaupoille näiden vahvempien juomien osalta? No hallituksen esityksessä sitä on arvioitu, että kaupan alkomyynnistä tämä on noin 3% se liikevaihdosta. Litroissa he puhuu noin 4% heidän litroista. Eli se ei ole mikään massiivisen iso. Että tämä on aika marginaalinen ryhmä, mistä me tällä hetkellä puhutaan. Ja sekin täytyy aina muistaa, että en usko, että kaikki sieltä Alkosta nyt siirtyy kauppaan. Että aivan varmasti puolet varmasti jää sitten myös sinne Alkoon. No nyt tämä kauppojen valikoima laajenee ja nyt ehkä sitä erikoisolutta ja tai mietoa viiniä ehkä enää pidä hakea sieltä Alkosta asti. Niin mikä merkitys tällä on esimerkiksi maaseudun pienelle kaupalle? Täällä on todella suuri merkitys sille, koska aika usein kun ollaan siellä pienemmässä kaupassa oltu tai pienemmän paikkakunnalla, missä ei ole Alkoa, niin on lähdetty sen viinin takia sitten käymään siellä Alkossa. Ja aika usein on käynyt niin, että se ruokaostokset tehdään sen Alkon vieressä olevassa kaupasta. Ja silloin se pieni kauppa, joka on siellä Alkon ulottumattomissa, niin on sitten ollut tietyllä tavalla se häviäjä siinä. Ja nyt tietysti tämä uusi muutos, mikä lakiin tulee, niin me toivotaan, että se viini sitten haetaan siitä lähikaupasta. No lakiin jäi vielä tämä ehto, että nämä enintään 8% juomat saa olla käymisteitse valmistettuja tai pitää olla käymisteitse valmistettuja. Sitä perusteltiin jossain puheenvuorossa niin kuin tyttöjen suojelemisellä, niin onko tällä käymisteitse valmistetulla tai tällä ehdolla mitään? Onko siinä mitään järkeä? No ei sillä oikeastaan ole, että myös terveysviranomaiset on sanonut ihan samaa asiaa, että alkoholiprosentilla on merkitystä, ei sillä miten se alkoholi on valmistettu. Eli siinä mielessä se on hiukan hölmö rajaus meidän mielestä, mutta kun se sinne lakiin on tullut, niin kyllä me tietysti noudatamme sitä, mutta ehkä tulevaisuudessa toivomme, että sekin poistuu, että mennään oikeasti sillä terveysperusteisilla, eli sillä miedommalla alkoholiprosentilla. Ja tässä ilmeisesti jäädään vielä odottamaan, mitä EU sanoo tähän. Luultavasti tässä käy niin, että joku haastaa tämän asian ja sitten katsotaan, mitä komissiosta tulee vastaus. Sitten mennään näihin viineihin. Hallituksesta on nyt viestitty, että seuraava ikään kuin tämmöinen luonnollinen askel voisi olla viinien vapauttaminen ruokakauppoihin. Ja tämän selvittäminen on kirjattu myös hallitusohjelmaan. Niin mä tiedän, että te tietenkin haluatte nämä viinit myös teille myyntiin. Niin, mutta miksi tämä viinien myynti ruokakaupassa pitää sallia? No ensinnäkin meidän mielestä ruoka ja viini kuuluu yhteen. Se on hyvin niin kuin meidän mielestä se match made in heaven, eli erittäin, erittäin hyvä komponaatio. Mutta tietysti me mietitään myös sitä Alkon sijoittautumista. Niin kuin äsken tuossa sanoin siitä pienemmistä kaupoista, niin se tietyllä tavalla vääristää sitä kilpailua. Että se kauppa, joka on sen Alkon vieressä, on aina voittaja. Eli tietyllä tavalla valtio sanoo, että sul menee hyvin ja sitten taas ne toiset kaupat kärsii. Eli tietyllä tavalla tämä on semmoinen kilpailun este myös, että ne on vaan Alkossa. Ja meidän mielestä se viiniraja on ihan hyvä, että me ollaan sitä mieltä, että pidetään ne väkevät vielä erillisessä, on se sitten Alko tai lisenssoitu kauppa, mikä ikinä se sitten onkaan, mutta ruoka ja viini kuuluu yhteen. No, mikä tilanne sitten muissa EU-maissa on, että kuinka yleistä se on, että viini pitää hankkia sieltä valtion monopoliyrityksestä? No eihän ne meitä ole kuin nämä kaksi maata tässä, että Suomi ja Ruotsi on nämä, jossa on valtion monopoli ja myös sitten, no muitahan ei tässä EU:ssa sitten olekaan näitä, joita on. Tietenkin sitä on esitetty huolia, että kulutus riistäytyy käsistä ja kansalaiset ajautuvat jopa turmiolle, jos niitä viinejä saa sieltä ruokakaupasta. Miten vastaat näihin huoliin?
No, jos me katsotaan sitä meidän viimeistä alkoholilakimuutosta, mikä tapahtui vuonna 2018, niin siitä kun katsotaan eteenpäin, niin itse asiassa alkoholin kulutus on laskenut. Kokonaiskulutus on mennyt alaspäin. Ja itse asiassa alkoholin kokonaiskulutus on mennyt jo vuodesta 2011 asti alaspäin, että huomattavasti pidempi aika. Eli me kyllä nähdään, että suomalaiset on valmiita siihen, että meillä on myös ne viinit kaupassa. Eli toisaalta me myös nähdään, että jos ne viinit on kaupassa, se ehkä myös vähentää sitä tarvetta lähteä Virosta hakemaan sitä alkoholia, milloin ne veroeurot menee Viroon, taikka tilaamaan sitten netin kautta ja jättää jopa verot maksamatta. Mm. Tuossa aikaisemmin mainitsit, että tekin edelleen kumminkin haluatte pitää ne väkevät juomat siellä alkossa, mutta onko täällä Alkon monopolille enää kansanterveydellisiä tai oikeudellisia perusteita, jos ne viinit tulee jo ruokakauppoon? Miten he voisivat pitää ne väkevät pelkästään? No mä itse asiassa katsoisin jo, mitä tapahtuu tällä hetkellä. Alkohan myy ainoastaan noin kolmanneksen alkoholista. Eli mun mielestä meidän pitäisi jo kyseenalaistaa se nyt, se Alkon kansanterveydellinen asema. Ja tietysti, jos sieltä ne viinit lähtee, niin sen takia sen jälkeenhän EU pitää myös arvioida se, että onko se monopoli. Mutta täytyy muistaa, että saatavuuttahan voidaan rajoittaa myös muillakin tavoilla kuin pelkästään monopolilla. Meillä voi olla lisenssisysteemi, me voidaan päättää, että se on lisenssoitu, esimerkiksi väkevien myynti, ja sillä tavalla sitä saatavuutta rajoittaa. Monopoli ei missään nimessä ole ainoa keino saatavuuden rajoittamiseen. Hmm. Onko tämä ikään kuin sellainen, että kun Hollannin mallista, niin mitä se on nimenomaan tätä? Hollannin malli on juuri se, että siellä ei ole monopolia, mutta väkevät myydään lisenssoidin kautta. Ja tietysti sitä voisi ajatella myös, että siinähän tulee myös valtiolle tuloa, että se lisenssimaksu on sen verran korkea, että siitä tulee myös valtiolle tuloja. Mm. Alkoholi on ollut ikään kuin tällainen rooli alkoholipolitiikan välineenä. Niin jossakin puheenvuorossa on jopa epäilty, että kaupat ei välttämättä pystyisi tämmöiseen samanlaiseen vastuulliseen toimintaan alkoholin myynnissä kuin Alko. Niin onko tämmöisessä väitteessä mitään perää? Kauppa on yksi vastuullisimmista toimijoita, mitä Suomessa onkaan. Et meidät on valittu 11 vuotta peräkkäin kaikkein vastuullisimmaksi toimialaksi. Ja jos me katsotaan meidän alkoholin myyntiä täältä ja kaikkea, missä on K18-lappu, niin kaupat on esimerkillisen upeita myyjiä siinä. Meillä on ei pelkästään seurata sitä, mitä laki vaatii, vaan me ollaan menty siitä pidemmälle. Eli lakihan vaatii katsomaan, että 18-vuotiaat ei myydä, mutta me ollaan lähdetty siitä, että ikärajavalvonta on kaikille alle 30-vuotiailta näyttäviltä henkilöiltä, mikä antaa sitten semmoisen selkärangan siihen, että hei, kaikilta nuorilta kysytään, ja siitä on tullut semmoinen osa sen kaupan arkea. Ja mikä ollaan, me voidaan myös todistaa se sillä, että mystery shoppingia ollaan tehty tosi paljon, ja ne todella korkeat, me ollaan 90%, että siellä todella tarkastetaan niitä papereita hyvin ahkerasti. Ja kaikki muutkin alkoholilakiin liittyvät määräykset, niin en ole kuullut sitä, että meillä myytäisiin 10 illalla alkoholia tai 6 aamulla. Mm. Eli kyllä niistä pidetään todella tiukasti kiinni. Ja oliko niin, että te noudatatte jo tiukempaa linjaa, mitä laki vaatii tällä hetkellä? Kyllä, itse asiassa lakihan sallisi meille myynnin 1,2% alkoholituotteisiin, mutta PTY on ohjeistanut, että kaikissa, missä on yhtään alkoholia, niin niitä ei myydä alaikäisille. Eli ne kuuluu siihen ikärajavalvonnan piiriin. Eli ainoastaan 0,0 tuotteet on ne, joita voi alaikäiset sitten ostaa. Eli siinä mennään huomattavasti pidemmälle, mitä laki vaatii. Kiitos paljon haastattelusta. Me jäädään nyt odottaa, miten tämä viinien vapauttaminen ruokakauppoihin etenee. Kiitos. Sitä odotetaan myöskin. Mm.